Tänään puhun aluksi tästä Vanhan testamentin lukukappaleesta Nehemian persoonasta ja hänen toiminnastaan. Ja sitten lopuksi katsomme myös tuota upeaa ja lohduttavaa evankeliumia. Jos kysytään sellaisia niin kuin Raamatun suosikki hahmoja, joihin ihmiset helposti samaistuu, niin keitä nimiä tulee sinun mieleesi? Naisilla voi tulla Maria tai jollakin vaikkapa Priskilla tai kuka sitten tuleekin. Jollakin voi tulla Daniel mieleen. Daniel on yksi suosituimpia. Daavid totta kai. Ja ehkä Mooseskin sitten jollakin. Mutta tämä Nehemia on ehkä jäänyt hieman sillain varjoon. Ihmiset eivät paljoa tunne, kuka oli tämä mies, ja niinpä me nyt hänen henkilöönsä ja persoonaansa ja toimintaansa perehdymme. Muistamme sen Israelin kukoistusajan, kun oli nämä kuninkaat, oli Saul ja Daavid ja Salomo. Mutta sitten tapahtui sillä, että ensin tuli sen ajan maailmanpoliittinen suurvalta Assyria, joka vei sitten osan valtakuntaa pakkosiirtolaisuuteen ja sillä tavalla vaikeudet alkoivat. Ja sitten meni jonkun aikaa yli 100 vuotta ja sitten se Juudan osa ja Jerusalemin osa, pääkaupungin osa, myös joutui hyökkäyksen kohteeksi. Babylonia oli sen ajan valta ja sitten vietiin Baabelin virtojen varsille, niin kuin laulukin kuuluu. Ja nyt me olemme tällaisessa tilanteessa tässä Nehemian kirjassa. Babylonian jälkeen tuli suurvallaksi Persia ja Persian kuningas ja kuningatar tässä esiintyvät. Ja Nehemia on siellä aika korkeassa asemassa oleva virkamies. Hänen nimikkeeksi sanotaan, että juoman laskija. No se meille ehkä ei hirveästi kerro, mutta kun tarkemmin mietimme, niin hän oli siellä hovissa ja hän oli erittäin läheinen ihminen kuninkaan kanssa, koska hän maistoi niitä aterioita, mitä kuningas söi ensin, maistoi Nehemia. Ja jos oli myrkytetty ateria, niin sitten Nehemia olisi kuollut, mutta kuningas selvinnyt. Ja samoin sitten juoman kanssa. Monenlaista juonittelua tuon ajan hoveissa tapahtui. Eli hän oli tämmöinen luottohenkilö ja siellä sitten muunkinlainen vuorovaikutus siinä mahdollistui. Ja kuten kirja kertoo, niin hyvin semmoinen taitava. Hänellä oli paljon kykyjä ja hän oli määrätietoinen johtaja. On sanottu, että hän oli semmoinen toiminnan mies pehmeällä sydämellä. Toiminnan mies pehmeällä sydämellä. Joku on verrannut länne-elokuvien John Wayne-hahmoon myös. No niin, Nehemian kirja alkaa siitä, että Nehemia saa kuulla sinne Persian hoviin, että se oma kansa, hän nimittäin oli isänmaan rakas, rakasti sitä Israelin kansaa ja aluetta, omaa maataan. Ja hän saa kuulla terveisiä, että se kansa elää siellä surkeudessa ja sen muuritkin on tuhottu. Jos ei ollut muureja, ei ollut kansalla turvaa. Jatkuva vaara, että jostain päin tulee toisenlainen kansa tai muu ja hyökkää ja tuhoaa sitten ja vallottaa. Muurit merkitsivät sitä turvaa. Jerusalemin muurit ovat raunioina, sen portit on poltettu. Tämän kuultuani istuin monta päivää maassa itkien ja murehtien ja paastoten. Minä rukoilin taivaan Jumalaa. No niin, tässä tämän toiminnan miehen sydän avautuu. Hän syvässä murheessa Jumalan eteen käy rukouksessa ja sitten rukousvastaus saapuukin. Nimittäin tämä kuningas
Persian kuningas Artaxerxes kysyi Nehemialta, että miksi sinä olet murheellinen. Siihen aikaan, ehkä nykyäänkin, jos on korkeissa piireissä, niin ei ehkä sovi olla kovin huonolla mielellä ja pahalla mielellä silloin presidentin läheisyydessä tai kuninkaan läheisyydessä. Voi olla, että sitä ei katsota hyvällä, vaan sitten tuleekin toinen henkilö siihen tilalle, joka on iloisemmalla mielellä. Mutta Nehemia oli tällä tavalla murheellinen ja se luottamussuhde oli siinä syntynyt kuninkaan kanssa. Ja kuningas siitäkin huolestui ja Nehemia sitten kertoi, että kun se oma kaupungin tilanne, se Jerusalem on niin surkeassa kunnossa, niin sen takia hän on murheellinen. Ja sitten hän saa virallisen valtuutuksen tätä Persian kuninkalta, vähän niin kuin Yhdysvaltain presidentti antaisi nyt niin kuin tehtävä ja valtakirjan, niin sillä valtakirjalla sitten voi toimia aika hyvin. Ja niinpä Nehemia lähtee matkalle sinne 2000 kilometrin päähän Jerusalemiin. Se Persia on niin kuin sitä nykyistä Iranin aluetta. Suurin piirtein se oli kyllä laajempi se alue sillä. Hän menee sinne ja sitten alkaa tapahtua ja muureja ruvetaan siellä rakentamaan ja Nehemia kohtaa monenlaista vastustusta ja juonittelua ja myöskin hengenvaaraa. Mielenkiintoinen kirja, mutta muurit saadaan valmiiksi ja upea vihkijuhla niille muureille vietetään. Siellä oikein laulukuorot, Raamattu kertoo, että miten laulukuorot siellä niin kuin liikkui. Ne oli liikkuvia kuoroja siellä muurilla ja se oli valtava juhla sitten, kun työ oli saatu valmiiksi ja 52 päivää siinä kesti. Se oli nopeaa työtä, kertoo siitä, että hän oli määrätietoinen suunnitelma. No niin. Katsotaanpas tätä kohtaa, mikä meillä on tänään vanhassa testamentissa. Tässä on tämä 8. luvun hetki ja samalla kun ne muurit on valmiina, niin alkaa sitten se temppeli Jumalan palveluskin kukoistaa ja laitetaan ne kuntoon, laulajat kuntoon sinne tekemään sillä tavalla, kun David oli jo ohjeistanut ja leeviläiset ja muut ja tällä tavalla. Ja siellä oli se pappi Esra ja Nehemia oli se semmoinen työpari siellä. Ja vastustajia oli esimerkiksi Tobias oli semmoinen kova vastustaja, joka siellä juonitteli ja tällä tavalla. Ja tässä 8. luvun kohdassa Esra lukee vanhan testamentin laki ja Mooseksen lakia kansalle. Hyvin semmoinen vahva hetki, voitte kuvitella. Siellä on kaikki paikalla, jotka pystyy ymmärtämään. Ja sitä luettiin pitkään, ihan aamuvarhaisesta keskipäivään. Tässä kerrotaan, että he heittäytyivät polvilleen ja rukoilivat Herraa kasvot maahan painettuina. Lukivat kirjasta Jumalan lakia kappale kappaleelta ja samalla he selittivät ja opettivat sitä. Ja tässä heitä lohdutetaan myös, mutta eikö niin, että jotta niin kuin lohdutuksella on merkitystä, niin täytyy tietenkin olla joku murhekin. Että jos ei ole mitään surun aihetta, niin onko sillä lohdutuksella sitten merkitys? Raamattu sanoo meidän kappaleessa, että kansa näet itki kuullessaan, mitä laissa sanottiin. Kun sieltä alettiin julistaa ja opettaa ja lukea oikein niin kuin kymmenien sivujen kaupalla näitä vanhan testamentin säädöksiä. Tietysti 10 käskyä oli siinä ytimessä, että mikä on suhde lähimmäiseen, mikä on suhde Jumalaan, onko ihmisen sydän kunnossa oikealla lailla kunnioittaa Jumalaa vai sitten eikö kunnioita vai onko kääntynyt Jumalasta poispäin ja sitten tämä suhde lähimmäiseen. Siellä tuli itku ja murhe kansalle. Itku ja murhe ja niinpä tässä sitten Esra, tämä pappi, siellä lohduttaa. Älkää siis olko murheellisia, vaan iloitkaa, sillä Herra on teidän voimanne. Tässä on meille jo hyvä sana.
kun Jumalan pyhyys koskettaa sinun sydäntäsi, niin muista, että meidän hengellisyytemme, meidän kristillisyytemme, taivaspaikkamme ei ole meidän omassa vallassa eikä voimassa, vaan Herra on meidän voimamme. Hän antaa voimattomalle voimaa. Kristuksen sovitustyöstä vuotaa sitä armoa ja sitä jaetaan sanajulistuksen välityksellä ja pyhien sakramenttien välityksellä. Hän on kaiken tehnyt valmiiksi. Sinun osasi, meidän osasi on ottaa vastaan. Uskon kautta me otamme vastaan. Uskon kautta me otamme vastaan ja meidän sydän alkaa lämpiämään, kun me laitamme turvamme Kristukseen, katsomme häneen, emmekä jatkuvasti vaan märehdi ja murehdi niitä omia ongelmiamme ja syntejämme ja näin. Hyväksy se, että sinut on hyväksytty kaikesta huolimatta. Kaikesta huolimatta synnit on sovitettu ja sinä saat ilon sisimpään. Ja Jumalakin haluaa, että meihin tulisi se ilo ja kiitollisuus. Onhan paljon kiitoksen aihetta. Me ollaan saatu elämä Jumalalta lahjaksi. Meidät on luotu arvokkaiksi persooniksi. Jokainen vähän erilainen, mutta yhtä arvokkaita jokainen ollaan. Ja Kristus on meidät lunastanut sieltä synnin, kuoleman ja pahan vallasta. Ja vielä pyhän henkensä hän on meille lahjoittanut ja alati yhä sitä henkeä jakaa. Ja se, että tekin olette tullut tänne kirkkoon, niin mitä luulet, että haluaisiko paholainen, että sinä olet täällä kirkon penkissä kuuntelemassa Jumalan sanaa ja ehtoolliselle käymässä? No ei varmasti. Paholainen haluaa, että sinä olet missä tahansa muualla, mutta et ainakaan täällä. Mutta näin on Jumala laittanut sinun sydämeen sellaisen halun ja tahdon etsiytyä hänen sanansa ääreen. Se on sinulle jo vahva merkki oikeasta elämän suunnasta ja sisimmän kaipuusta. Minä luen kirkon vanhasta katekismuksesta, mitä sanotaan uskosta. Kristukseen uskomme, kun ikävöimme hänen luokseen. Luotamme hänen armolupauksiinsa ja sydämemme halulla otamme hänet vastaan vapahtajanamme. Katsotaan seuraavaksi vielä tuota hienoa evankeliumia. Matteuksen luvusta 11. Tuo toinen lukukappale, jonka kuulimme, niin siinä muistutettiin siitä kristillisestä ihmiskäsityksestä. Sanon lyhyesti siitä. Siinä meille tuotiin esille, että ihminen on ruumis, sielu ja henki. Moni kyllä tässä yhteiskunnassa huolehtii siitä, että syö terveellisesti tai ainakin suurin piirtein terveellisesti ja ehkä saa semmoista sielun ravintoakin, vaikka kirjallisuutta tai monenlaista mielekästä ajateltavaa ja hyvää pohdittavaa ja näin. Nämä on hienoja juttuja, mutta se henki, hengellisyys, suhde Jumalaan, niin se on, taitaa se olla suurimmalta osalta suomalaisista niin kuin huonossa kunnossa. Siitäkin meitä muistutetaan, että tärkeä asia on se, että me ollaan Jumalan lapsia. No niin, katsotaan tuota evankeliumia. Sen kuulemme tuossa ehtoollisellakin hetken päästä. Ensinnäkin tässä meille sanotaan, että Herra, sinä olet salannut tämän viisailta ja oppineilta, mutta ilmoittanut sen lapsen mielisille. Lapsen mieli on avoin. Avoin mieli kuulla ja oppia. Avoin mieli kuulla ja oppia. Semmoinen, joka on ihan itseensä täynnä ja näin. Ja voipa olla joku eksynytkin, joku viisas, vaikka teologian professorikin. Oli siihenkin aikaan niitä kirjaoppineita ja muita. Ja Jeesuskin tuolla sanoo, että ei se auta, jos kirjoituksia lukee, mutta ei Kristuksen luokse tule. Että sydän saapuu Kristuksen luokse, ottaa hänet vastaan, ikävöi hänen puoleensa. Näin on hyvä.
Jeesus kutsuu ja kutsuu ja suorastaan määrää. Jumalallinen määräys, ei lain määräys, vaan evankeliumin vahva kutsu. Kuule, mitä hän sanoo. Tulkaa minun luokseni. No nyt kun Jeesus sinua kutsuu, niin ota vakavasti se ja tule hänen luokseen. Suostu hänen hyvyyteensä ja tällä tavalla on sitten parempi. Kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille lepoa. Tämä lepo on esimerkiksi sitä autuasta vaihtokauppaa. Mikä se semmonen on? Se on vanha kristillisen tradition aarre, jota esimerkiksi Martti Lutherkin toi esiin. Autuas vaihtokauppa merkitsee, että me annamme Jumalalle, mitä meillä on. Syntimme. Ja hän antaa meille, mitä hänellä on. Kristuksen hyvyyden. Eikö olekin autuas vaihtokauppa? Ja sitten tämä Raamatun kohta, evankeliumi, myös laittaa meidät pohtimaan sellaista tehtävää. Onko meillä joku tehtävä omalla paikallamme? Minun ikeeni on hyvä kantaa ja minun kuormani on kevyt. Onko tehtävä olla Kristuksen asialla? Kyllä meillä sellainen tehtävä on. Jokaisella voi olla siinä vähän erilaisuutta, mutta kuitenkin on. Ja tuo Nehemian kirjakin jo opastaa sitä. Hän oli se mies, jota Hesekielin kirjassa, profeettakirjassa oli etsitty, että mistä löytyy se mies, joka seisoo muurin aukossa. Ja nyt se löytyi, Nehemia oli se muurin aukossa, merkitsee, että hoiti sitä omaa ruutua, minkä hän pystyi tekemään Jumalan kansan hyväksi. Monenlaisia muitakin muurin aukkoja seurakunnissa aina on ja kirkoissa ja tällä tavalla. Mikä voisi olla minun, sinun sellainen tehtävä, jossa me voisimme juuri palvella, jota muu ei voi tehdä. Tai voi, mutta ei tee. Kukaan muu ei sitä muuria lähtenyt kunnostamaan, niin Nehemia lähti sieltä 2000 kilometrin takaa. Löytäisitkö sinä sellaisen oman paikkasi palvelutehtävän, jota voisit edistää yhteisen seurakunnan rakennukseksi täällä? Toivottavasti sellaisen löydät. Aamen. Nouskamme tunnustamaan yhteinen kristillinen usko. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iänkaikkisen elämän.